Huomenta päivää sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan meidän 30-tuntista matkaa Nuorgamista Hämeenlinnaan. Eilen lähtiin kello 15 tosiaan Nuorgamista matkustamaan JCP Fast Track -traktorilla ja sieltä siirryttiin sitten illaksi Sodankylään ja yötä myöten ajettiin Rovaniemen kautta sitten Kempeleeseen ja siellä oltiin tuossa 5.30. Jos et ollut silloin seuraamassa, vaan oot vasta heräillyt ja juot aamukahvia, niin oikein hyvää huomenta. Toivottavasti nukuit hyvin. Meillä on yöjuonet jäänyt vähän vähälle tai oikeastaan olemattomiksi, mutta matka on sujunut oikein hienosti ja minkäänlaista ongelmaa ei ole matkalla ollut tai tien päällä mitään sattunut. Se on hieno juttu. Nyt ollaan tosiaan Ylivieskassa NHK:n toimipisteellä ja tästä Ylivieskan alueesta Keski-Pohjanmaasta voisin kertoa sellaiset asiat, että täällä Keski-Pohjanmaalla on vahvaa yrittäjähenkisyyttä, jota erilaiset ja runsaat yhteistyömuodot ovat tukeneet. Keski-Pohjanmaa profiloituu vahvasti maatalouskunnaksi, jonka erityispiirteinä ovat maidon tuotanto, nautakarjatalous ja perunan tuotanto. Sen lisäksi viljanviljelyllä ja lammastaloudella on vahva asema. Keski-Pohjanmaalta löytyy myös hevostalouskeskittymä. Keski-Pohjalainen maataloustuotanto kattaa kotimaisesta maidon tuotannosta 12% ja naudanlihan tuotannosta 11%. Suomen maatalousmaasta tällä alueella on noin 4%. Nämä suhdeluvut osoittavat, kuinka tehokkaasti täällä onnistutaan tuottamaan merkittävä osa kotieläintuotteista. Ja tosiaankin meillä on matkan varrella ollut mukana jatkuvasti maaseutunuoret, eli manut. Ja nyt tänään meillä on täällä Ylivieskassa sitten vieraana Eero Jaakkola ja Eetu Jääskelä. Tervetuloa. Terve. Moro moro. Oliko hirveän aikainen aamu lähteä tänne meidän kanssa? Normi aamu. Joo, ei tässä nyt. Ihan helposti pysty nousemaan ja tulemaan. No niin, mahtava juttu. Kertoisiko Eero alkuun, että minkälaista toimintaa harrastat ja harjoitat? Kyllä. Eli kotitilalla tällä hetkellä, mitä vanhempani vielä tosiaan johtaa, niin löytyy 40 lehmän lypsykarjatilaa. Siinä tosiaan kuitenkin joka päivä näin käytännössä on arjen töissä mukana. Ja siinä ne on alle 50 hehtaaria peltoa viljeltävänä siinä ohessa. Ja sillä lailla arki siinä niiden ympärillä rullaa. No niin, ajan saa kulumaan. Mitäs sitten Eetu, minkälaista toimintaa teillä on? Joo, meillä on myös lypsykarjaa, 50 mansikkia ja robotti lypsää tällä hetkellä. Pelloilla kasvaa nurmea, rehuohoraa ja tällä hetkellä myös pikkusen ruisvehnää. Ja mä käyn tällä hetkellä ulkopuolisella töissä, mutta vuodenvaihteessa olisi tarkoitus jäädä kotitilaa pyörittelemään. No niin, siinä on jo vähän tulevaisuussuunnitelmaa. Eetu voi siitä sitten vielä jatkaa, että miten kuvailisit tätä tuotantoa tällä alueella? Tässä on tarkoitus vähän läpileikata koko Suomea, niin mitä haluaisit tältä alueelta nostaa? Joo, täällähän maatalous on todella vahvaa, että tänne on paljon investoitu viime vuosina ja paljon niin kuin nuoria, jotka on investoinut, että näkyy, että maauskoa löytyy ja halutaan kehittää tuotantoa. Kyllä, ja sitten sama Eerolle, mitä nostaisit tämän lisäksi vielä? No ei, tämä voi yhtyä hyvin tähän samaan ja kyllä niin kuin hyvin havaittavissa, että luottavaisin mielin täällä ovat maatilayrittäjät tähtäämässä tulevaisuuteen, että erityisesti maidon tuotannossa ja naudanlihan tuotannossa on tulevaisuuteen kovasti kehitystä havaittavissa. Kyllä. No miten sitä tulevaisuudesta muuten? Mitä itse ajattelet tulevaisuudesta tällä alalla, tällä alueella? No, miten sen sanoisi? Kovasti on innokkaita yrittäjiä tulossa tähän toimintaan aina mukaan ja jatkuvaa kehitystä on havaittavissa ja yhteistyökuvioita on yrittäjien kesken koko ajan aina lisääntynyt sekä sidosryhmiä täällä on hyvin tarjolla ja tulee jatkossa olemaan, että kyllä niin kuin erittäin kehittyneen asia on eteenpäin menossa. Valoisan oloinen tulevaisuus. Mitäs sitten Eetu, mitä mietit tulevaisuudesta muuta kuin että sukupolvenvaihdos on tulossa? No kyllä, maailma muuttuu ja meidän pitää yrittää muuttua siinä mukana, että se on ihan fakta, jos haluaa, että pärjää tai pystyy niin kuin tuottamaan kuluttajille elintarvikkeita tulevaisuudessakin. Kyllä. Onko jo kovat suunnitelmat, että mitä tapahtuu tilalla vuodenvaihteessa, kun omistaja vaihtuu? No ei nyt mitään suurempia suunnitelmia, että lähinnä, että saa sen normituotannon pyörimään siinä, normiarkirytmi pyörimään, niin se nyt on alkuunsa. Kyllä. Minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää kuluttajille ja sitten toisaalta alalla kanssa työskenteleville?
Joo, no muille maaseutunuorille, että koetaan ja viljat laariin ja sitten vaan katse ensi vuoteen ja ensi viikolla nähdään Ollikkalan messuilla, että sinne vaan manut paikalle ja muukki viljelijät ja sitten kuluttajille, että suosikaa kotimaista, että siinä on, se on myös ilmastoteko, että otat kaupan hyllyltä sen kotimaisen tuotteen. Kyllä, mitäs sitten Eero, minkälaiset terveiset? Jatketaan arvokkaasti puhtaan suomalaisen ruoantuotannon puolesta. Tällaisia. Oikein hyvät terveiset siitä lähti. Mitäs haluatteko jotain muuta kertoa tai mainita? Nyt on sana vapaana ja suora lähetys. Ei ehditä sensuroimaan, nyt on mahdollista. No äidille ja isälle ja siskolle terveisiä. Joo, terveiset vaan kaikille tutuille, ketkä ruudun välityksellä kahtelee tätä. Hyvä, kiitoksia tosi paljon, että lähditte meitä moikkaamaan tänne ja antamaan haastattelua. Tämä on todella kiva kuulla kuulumisia ja ajatuksia eri puolilta Suomea. Kiitos teille. Sitten, jos en väärin nähnyt äsken, niin tänne tontille tuli moottoripyörällä Huhtalan Jouko. Saadaanko Joukokin tänne kuvaan mahtumaan, vaikka tähän meidän väliin. Ensimmäisenä pitää kysyä, kun tulit tällä lailla vähän yllättäen tähän paikan päälle, että tulitko ostoksille vai katsomaan traktoria? Mä vaan tulin peesaille ja katsomaan, että miten se tuo fast track rullaa. Että aika viileet oli navat vielä, että eihän tuo nyt pahasti ole lämmennyt nuorkamista tullessa. Ei ole pahasti vielä lämmennyt. Mitenkä pitkällä ajot peesailla? No Seinäjoki ehkä johonkin virroille, niin sitten Hämeenlinnan loppubileisiin ei kotua enää viisumi riitä. No hyvä, että riittää jonkin matkaan viisumi kuitenkin. Toivotaan, että kaikki toimii. Kyllä, ja tosi kiva, että lähdit mukaan tänne näin. Kiitoksia. Kiitoksia kannatuksesta ja tuesta. Hyvä, tosiaan me ollaan tästä lähdössä sitten kohti Seinäjokea, ja Seinäjoellahan meillä on seuraava live-lähetys kello 12.40, ja sitten kun sieltä selviydytään, niin lähdetään suunnistamaan sinne Hämeenlinnaan, missä meillä on määränpää, ja siellä pitäisi olla kello 19 sitten perillä, sieltäkin vielä lähetys lähtee. Tosiaan voit katsoa tätä traktorin live-striimiä, eli live-kuvaa jatkuvasti tuolta nhk.fi-sivulta tai sitten meidän sosiaalisen median kanavilta. Sinne tulee kooste tästäkin haastattelusta kohta, kun matkaan päästään. Ja meillä on tässä tulossa alueellisia tai seuraavan lähialueen esittelyitä videomuodossa, videoterveisiä ja kuulumisia tiloilta. Ja tilat, jotka tässä seuraavaksi meillä on esillä, niin on tästä Nivalasta Kallion tila, sitten Kannuksesta Kaisa Honkaharju ja Antti Huhtala ja sitten vielä Lapualta Johannes Sipilä. Lähdetään katsomaan näitä videoita ja nähdään seuraavan kerran siellä Seinäjoella. Moikka! Olen Juha Kallio. Ja Päivi Kallio. Ja me ollaan Kallion tilalla Nivalassa. Tilan tarinasta voisi kertoa sen verran, että tämä on niin kuin merkkihenkilön perustama tila. 1895 Kyösti Kallio tätinsä kanssa perusti tämän tilan. Olemme nyt neljäs sukupolvi tässä. Ja seuraavakin on vielä tulossa tähän mukaan. Ja siitä asti tämä on ollut nautaeläimiä ja lypsykarjaa, kun tila on perustettu. Me ollaan maidon tuotantotila, eli tuotetaan maitoa ja jonkun verran asti lihanaudan kasvatusta. Ja se tuotantosuunta on valikoitunut tähän sen takia, että no silloin tietenkin perinteitä pitkästi jo yli 100 vuotta tällä tilalla, mutta tämä alueenakin soveltuu siihen hommaan. Nurmirehun tuotanto on erittäin hyvin. No me ollaan tyytyväisiä meidän eläimiin ja Päivi voi kertoa varmaan eläimistä enempikin. Mihin niissä ollaan tyytyväisiä? Meillä on tällä hetkellä joku 320-330 lypsylehmää. Ja on tässä vuosien saatossa saatu nostettua keskipoikima kerta 3. Ja keskituotos on tällä hetkellä noin 13 700 kiloa. Ja erityisen tyytyväisiä ollaan pitkäikäisistä ja kestävistä lypsylehmistä. Satatonnareita on tilallamme tällä hetkellä 44 kappaletta. Ja elossa 14 lehmää. Jos tulevasta ajattelee, niin luultavasti niin lypsylehmien määrää tuskin tullaan juurikaan lisäämään, mutta että ehkä jollakin lailla voi kuvitella, että joku energiaomavaraisuus voisi olla yksi asia, sitten niin pellon käytön niin tehostaminen.
siellä voisi tulla, että sieltä niin haettaisiin semmoisia kasvilajikkeita, ja mitkä istuisi aina paremmin tähän. Ja tietenkin yksi on, mikä niin jatkuu, niin eläinten hyvinvoinnin jatkuvasti niin parantaminen ja kehittäminen. Meillä on uusi sukupolvi, tässä on pojat. Pojat tullut mukaan tähän, ja vanhimman pojan vaimokin on tässä. Ja, varmaan ja heidän ei... kaksi pientä tytärtää. Oikein innokkaita lehmätyttöjä. Kyllä. Eli nuorten kautta tietenkin, ja sitten tietenkin käyttämällä uusinta teknologiaa ja uusia kasvilajikkeita. Ja varmaan semmoinenkin, että entisestään niin tehostaisi tosiaan tätä pellon käyttöä ja ostopanosten vähentäminen sitä kautta, että tehostaisi sitä tuloksen tekoa sitä kautta. No mä haluaisin lähettää semmoisia terveisiä kollegoille, että uskokaa tai älkää, niin meillä on hieno ammatti. Me saadaan toimia luonnon ja eläinten parissa, ja siihen vielä sekaantuu sitten huipputeknologia, niin se on todella hieno ja monipuolinen ammatti, ja sinne riittää kyllä haasteita, ja se myös antaa paljon. Hei, Puhtala Antti Kannuksesta Keski-Pohjanmaalta. Meillä on lypsykarjatila, 32 lehmää parressa ja nuorkaria siihen vielä päälle. 2017 tehtiin sukupolven vaihos, että viidennettä vuotta nyt itse ollaan isäntänä tässä. Ja tässähän tämän työn parhaita puolia on vapaus. Vapaus tehdä ja monipuolisuus. Pitää olla hieman eläinlääkäriä ja mekaanikkoa, mikä antaa taas lisäarvoa paljon tälle työlle. Tulevaisuuden suunnitelmiin olisi tarkoitus yhden robotin navetta, mikä toisi taas hyvinvointia niin eläimille kuin ihmisille. Ja siinä samalla olisi mukava pitää se järkevän kokoisena se toiminta. Laidunnusta voitaisiin jatkaa ja kumminkin työmäärä pidettäisiin maltillisena. Haastavan kesän jälkeen toivotan kaikille voimia ja tsemppiä syystöihin. Terve! Se on Sipilän Johannes Lapuan Tiistijoelta. Terveisiä täältä Kuminan kuivauksesta. Heille odotettiin puinnit Kuminalla, ja täällä paraikaa takana näkyvässä kuivuudessa kuivataan yksi satsi kumina. Tosiaan meikäläiset tilalla on pääkasvina siemenperuna, ja sitä on viljelty meidän tilalla 93 vuodesta asti, ja siihen on investoitu ja kehitetty sitä hommaa ihan näihin päiviin asti, ja varmasti kehitetään vielä tulevaisuudessakin. Tuottavuutta haetaan meidän tilalla tää nimenomaan näistä erikoiskasvista lähinnä, ja jännittäviä aikoja nyt taas ollaan sadonkorjuun aloituksen kynnyksellä, ja varmasti kuivuus tulee näkymään kyllä satotasoissa, mutta luottavaisin mielin taas katse kohti seuraavaa satokautta. Sinne niitä panoksia sitten. Apua Tiistökin kuittaa.